Moi kaikki, se on Miro Game 98 uuden videon parissa tänään. Mä tutkin Nikin kanssa hylättyä päiväkotia. Tämmönen paikka. Tää lattialla on varmaan kokaiinia varmaan. Toivottavasti ei. Mä muistan, että tuo on niin kiva. Olis kato Suomen lista. Jumalauta. Eiks mä ollutkin fiksu? Ai vittu sä oot fiksu. Mieti jos meidät lukitaan tänne. Ei me voida. Ai. Kynä. Täydellinen kynä. Oho, tuu mennä etsimään vähän listapaikkaa. Ai mennään tonne alle. Hei oota, Niki. Pidäkö tätä? Ei mitään. Ai mennään katsot minkä tuolla. Alo. En mä. Ei sitä saa auki. Käydään kattoo tää eka, sit voidaan käydä kattoo alakerta kuuteen. Tuo on siisti juttu, eiks niin? Ai, kato, mä menen edeltä, sama, pidä. Ai mennään tuonne. Tänään vois kyllä jäädä jumiin, älkää pisto ovekki, koska tänään voi jäädä jumiin. Ai toimii sinä vedettä. Oota, mun pitää kirjoittaa jotain. Kuuntele. Oota nyt. Miro. Miro was here. No niin, mennään kattoo. Kato tää Näin. perkele. Kato. Mä en oikein lähtis juomaan tota, jos mä olisin sinä. En mä tee, kun mä uskon. Mä oon nähnyt liikaa. Tuu mennä. Älä katso enemmän paikkaa, tuu. Sitä on valo päällä. Oi jumalauta, mitä täällä on? Se mistä mä tulin sisälle. Ai tänne mä kyllä uskaltais enää lähteä. Ai. Bro, mä trollaan. Älä vaan. Tänne voi kyllä vittu jäädä jumiin. No shit. Tää, Älä vaan. Bro. kattoo lisää paikkaa. Ai älä tulla vaan, kuuluu kaikki. Kato, sieltä me tultiin. Bro, onks kiire? Ei mun tullut toi Jesse. Kuva uusi video, koska kun mä näytin naamaa, me voidaan lähettää tää TikTok. En mä. Kato tää. Tähän me uskalla koskaan. Kato. Kato! Tää toimii! Pistä. Paina. Ai. No, tää oli varmaan aika hyvä päiväkoti silloin, kun se oli olemassa. Kato mikä lainattu toi. What the fuck? Mitäs tää olis? Tiedätkö se peli, missä on niitä rottia sinne, sit yritän jostain niistä pakoa. Jos ne osuu sun niissä, niin ne Oota, mä pistän täytävalo. Oi perkele, vessa! Ai en näe mitään. Kuva. Tuu tänne kuva. Kato. Tuu kuva tänne. Mä voisin muuten käydä nopein vettä. No. Oota, yritän vetää vessa. Venä, kuva tänne. En mä halua kuvaa, kun sä käyt kusellaan. Mä saan mun YouTube-kanavalle bännit. Kun lähetä sitä juttua. Ei. Onks sun pakko käydä? Onks sä oikeesti kusel? Venä, ei tuu mitään. Nyt tulee. No. That's weird as fuck. Päivä. Bro, yritä vetää vessa. No. Häh? Onko semmoista usuja? Oh, seksikkäät.
Ai, täällä on enemmän vessoja. Vittu mä en oo kyllä täällä vielä käynyt. Nyt jos täällä olisi vessapaperi, niin mä kävisin kyllä paskaa. Mihin se kivi meni? En mä tiedä. Joku on käynyt. Ei niin. Joku vitun heekeri on käynyt täällä. Älä joko sanoa. Hiljaa, koska tää ehkä joku voi ehkä ei. Ai. Tossa on se vitu kivi. Eli Heitäks takas? Bro. Ota. Mun on pakko mennä. Mä oon tässä puolustamassa. Heitä. Kato, tässä ei kuulu paljon ääniä, mutta jos sä tuolla menen, niin sit kuuluu niin. Bro. Ai tää sulkeutui itse. Oi perkele! Kato! Kuuleeko sitä ääniä? Pelottaa vähän. Luodin reikiä. Bro, rauhoitu. Saatanan kakara. Ei vittu, se on vähän Ai tää on vittu chainattu tää paska. Mietis tää on, tiedätkö se on Outlast? Joo kuule, älä nyt puhu joku kauhupeleistä, ahdistaa saatana. Mietis täällä oli se tyyppi. Ei mua vittu. Oi perkele. Uga buga. Ai, missä helvetissä oot? Ai Nikki, haista paskasa. Mä tiedän, että sä yrität jumpscarea, mut... Toimisiko tää? Ai. Kokeile. Vittu se on käynyt. Tälle varmaan tulee sitä paikkaa. Katoppas paikka. Mietis, mä vittu näin tässä oli ihminen, mutta ei ollutkaan. Vittu mä olin se pelä. Mieti, jos me paskutaan tää ikkuna, mennään siitä ulos, mennään katolle riehumaan ja sitten poliisit tulee hakemaan meidät. Ei me voida, koska tässä alhaalla on se K-market. Mä tiedän. Joten me voidaan. Mieti, jos oot kaupassa ostelemassa, niin sä kyllä, että se on ylhäältä. Askeleita. Missä on sitä valo? Oo! Ai bro. Täällä on valo vittu! No! Mitä vittua? Hyi helvetti, joku Shrek on käynyt. Älä. Tää on vandalismia tää. Tää oikeastaan vandalismia. Oi perkele, katso tänne. Älä painele nappeja. Oi jumala. Tänne ehkä, kato. Tänne pääsis ehkä. Bro, älä. Toi on sähkökaappi, bro. Onks sä tyhmä? Mä oon vähän nyt vittu, mä pelästyn to. Katsotaan tänne. No bro. Ai, tää on se sama vessa. Tänne muuten pääsee sun, no ai meppä sinne. Pistetään se lukkaa ja mä jätän se loppuun itse. Ai pitäisikö lähteä? Painetaan vittu. Lähetään enää, bro. Mennään, tää on vähän enemmän. Mennään. Bro! Häh? Äijä, mä haluan mennä alas. Häh? Miks? Bro, oota, mun pitää mennä pistää mun pyörä lukkoon. Pidä tätä. Pistää pyörä lukkoon. Teiselle. Jotain. Saisikohan minun avaimet? Ei bro, älä tuu. Ei muuta. Haluatko mynttoni? En mä uskalla, koska kato, mä just koskin kaikki, niin siinä voi olla vähän myrkkyä. Mä voin pistää suoraan suuhun. Nyt mä kuulin. Ei, onko se nyt varma, että sä haluat mennä sinne? Se on yksi paikka vielä, missä mä oon katsottu. Ainakin kolme. Tuo alas joku. Pistä nopea, ai jumala. Bro, mä pistän tän suoraan suuhun, bro. Mä en oo koskenut mihinkään. Ei, Venä. Pistä tää nyt nopea. Tuu tänne. Se on se alapaikka, missä
missä on niitä pyöriä. Joo. Vedä tätä. No niin, suu auki. Joo, se on imeskeltävä, älä pure. Joo, sitä on niin. Ja kirkas. Ja pahanmakuinen. Ei, se oli hyvä, mutta se on liian mutta sanoa. Ai, meillä on vielä käyty tuonne, ei pitää mennä sinne. Haluais maistaa tämmöstä, tää on vähän niinku pahanmakusta. Mennään avata. Joo, se rupee pistelemään sitten, tää on aika... Tämä. Ja helvetin vahva haju, eikö se ookin? Toi on niin hyvä. Pidä. Muuten, se rupee pistelemään sitten, se rupee maistua pahalta siinä lopussa. Joko? Sä saat sylkästä se ulos ihan millään tahansa. Pidä tätä, kuvaa mua, bro. Hyvä. Okay. Pystyykö tällä vetää vatsakipeäksi? No jos sä syöt sitä liikaa, sulle ei täytyy ruveta ei puoli. En mä nyt sitä rupea myymään sinulle. Se olisi ehkä vähän laiton. Miksi? Mietin niin, ois se vähän epäilyttävää. Odota nyt, rauhoitu. Bro, toi niin. Ai, sama mun maskin takas. Onko me mennä nopeasti sisälle? Me ollaan nähty yksi paikka. Pidä tätä. What the... Mikä sun ongelmassa on? Rupeat nuuskimaan mun kypärää. Pidä tätä. Ai mä olisin vaan haistanut tän miksi. Uupuu. Mä tänne. Jonkun kiekko. Näyttääkö se tän mukaan YouTubessa? Joo. Hetkinen, Niki, sun puhelin. Haluatko sun puhelin? Kuvaa sun oma video. Oota. Kiitti. Bro, mikä sun YouTube? Oota, kamu mä just tulin tuolta. No kyllä, mä avasin sitä oven tästä. Nyt me mennään takas sisään. Onko... Ai, toi niin hyvä taktiikka. Näyttävä, se on tällainen, kun on jossain täällä. Oi, ai mä muistan, mä kyllä vittu tikkaili. Ei kun ei olekaan. Mä oon ollut täällä vessassa monta kertaa. Vittu ne. First aid. Tyhjä. Pistä päälle. Naa, se toi. Aiotko se jättää se? Joo. Bro, onko se tyhmä? Nyt. Joku koditon puolalainen mies tulee hakkaa meidät. Meillä oli vielä toinen paikka ja toinen. Meillä oli vielä tämä paikka. Joo, älä sit pistä nukkoviissa. Ja sit jäädä tänne missä mä lupasin. Tää Minton ei oo yhtään vahvaa. On se nyt vähän kirkas ainakin. Täällä on edelleen valot päällä, kato. Sähköt toimii, veret toimii, kaikki toimii. Eikä tulla eilen koskaan. Ai, täällä on ollut muitakin ihmisiä, kato. Mä en halua vittu kuhalla, bro. Bro, ei mennä tänne. On tää ruokailujuttu. Ruokailu. Häh? Mut siinä pään nimeä, jos mä kuolen täällä. Mä paskon sut taivaas. Bro, ota toi keppi. Vittu sama tohtus. Joo. Bro, tuu. Satana apina. Mä vittu pelästyn se, että mä pistin tuon oven auki. Niin. Niin paljon savu.
Tuo on vähän niinku vittu kauppa. Tää on vittu outo. Jumalauta. Oota. Kuinka hieno paikka, eikö se oo? Täällä on kyllä laitetaan monta kertaa käynyt. Joo, ota. Hei, tuu tänne. Otetaan selfie. Kato! Herra jumalauta! Bro, Otetaan se. ota. Pidä tätä tämmötti niinku se. Kato, pidä tätä tämmötti. Mä otan susta kuva. Joo, tämmötti. Yes. Nyt mä otan susta. Voi vittu tuli. Mut ei meillä tää. Sä söisit avaime. Mut ei kato, täällä on Pepsi. Täällä on näitä juttuja, sä oot käynyt täällä ennen meitä. Niin mä tiedän, mä sanoin sulle, että täällä on ihmisiä käynyt. Ei täällä oo Miten ne on käynyt täällä? No varmaan samaa tapaa miten sinä. Me rikottiin itse toi ikkuna. Tiedän. Mikä vittu jää? Tää on kyllä kunnon kauppi. Täällä on salukku. Niki, ota keppi ihan itsepuolustuksessa. En mä usko, mä käyn. Mä tuun nyrkkiä. Kato, täällä on vittu salukku. Vittu. P-Diddy käyttää. P-Diddy. Mä toimista. Aika. What the fuck? Vittu veitsi! Oh, vittu, mä luulin, että tuolla olisi ollut. Niki, what the fuck is this? Mikä vittu tuo? En mä... Oota, stop. Pitää ottaa kuva. Kato vittu kurvio tähän. Mulla oli pakko screenshottaa toi. Fuck juutalaiset. No, toi oli erittäin ryyhkeätä juutalaisille. Miten? Äijä. Vittu, meidän pitää olla hiljaa. Tää on vittu täällä. Häh? Tää on vittu täällä. Mennään rakkaudella. Tunnista. Vittu, ei toimi. Bro, jätä nää auki. Tullille, bro. Läntävaara, mikä se on? Lähdetäänkö tästä ulos? I'm going out. Bro, lähetään ineen. Bro, me saatiin tarpeeksi kontenttia. No niin, nähdään. Ai, tää oli niin hyvä reissu. Ai joo, nähdään. Tuo oli vittu paras. Ai jumalauta. On sitä hetki aikaa kun mä oon käynyt Urbexaan Joelinkaan. Aha. On sitä hetki aikaa kun mä oon Joelinkaan. Ja